Mistä TV-ohjelmasta tää kappale on? Muumeista. Kyllä tää taitaa muumeista olla. Muumit. Muumilaakso. Muumeista. Muumilaakson tarinat. Onks tää muumit? Muumit. Otatko sanoa, mitä hahmoa tää kappale kuvastaa muumeissa? Mörkö. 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 Ja viimeinen kysymys. Kuka nämä kappaleet on säveltänyt? Ei harmaita aavistusta. Ei mitään tietoa. En osaa kyllä sanoa nimeä. Joku japanilainen se on, mutta nimestä en osaa yhtään sanoa. Yksi Sibelius. Sibelius. Niin. Varmaan joku nimekäs nimi, ei varmaan Sibelius, mutta en tiedä. Hei, kaikki tuntee 90-luvun Muumilaakson tarinoita TV-sarjan taustamusiikit. Niitä kuulee nykyään joka toisen TikTok-videon taustalla ja niin kuin nähtiin, niin tiettyyn ikäryhmään kuuluvat ihmiset tunnistaa ne heti. Siltikään näiden kappaleiden säveltäjästä ei tiedä paljon mitään. Wikipedia osaa sanoa sen, että säveltäjä on japanilainen Sumio Shiratori. Wikipediassa lukee vaan syntymävuosi, se, että Shiratori on säveltänyt muumimusiikkia sekä että Sumion vaimo on laulaja Emiko Shiratori. Ja samat infot löytyy englannin ja ruotsinkielisistä Wikipedioista. Google antaa miehestä vaan yhden valokuvan, enkä mä edes täysin varma, onko tää itse Shiratori tässä kuvassa. Mua alkoi kiinnostaa, mitä muuta tää mystinen hahmo on tehnyt, missä hän on nyt, ja tietääkö hän kuinka tavattoman tunnettua hänen musiikkinsa Suomessa yhä on? Niin tuntematon tyyppi tavallaan, mutta niinku kaikki tavallaan tietää niin hyvin. Joo. Tässä showssa mä haluaisin tutkia muumien taustamusiikkia laajempana ilmiönä sekä koettaa jäljittää tämä mystinen säveltäjä näiden kappaleiden takana. Jos joku populaarikulttuurin osa-alue mua kiehtoo vielä enemmän kuin suomalainen rockmusiikki, niin se on Tuve Janssonin kirjallisuus sekä siihen liittyvä musiikki. Kun mä lapsena aloin soittamaan itekseni musiikkia, niin yksi ekoista melodioista, mitä mä löysin pianosta, oli tää. Äiti on iloinen. Kiitos teille kummallekin. Eli Sumio Shiratorin musiikki on kulkenut mun kanssa pitkään. Mä tajusin muumimusiikin kulttuurillisen merkityksen silloin, kun mä olin armeijassa. Siellä on semmonen perinne, että yöllä, ennen kuin kokelaat saapuu kasarmille, soitetaan keskusradiosta Mörön tunnaria. Ja kaikki tietää heti, mistä on kyse, koska kokonainen sukupolvi on kasvanut sen kappaleen kanssa ja tietää, mitä se meinaa. Mörkö! Sittemmin mä oon tutustunut muumimusiikkiskeneen syvemmin, etenkin netissä. Esim. YouTube on pullollaan covereita, jossa ihmiset soittaa muumimusiikkia vaikka kirkkouruilla tai huuliharpulla. Erilaiset tekno-remixit muumimusiikista on kerännyt miljoonia näyttökertoja. Ihkaukea tanssimusiikkia! Muumimusiikkia soitetaan myös livenä. Mikään muu taustamusiikki tai soundtrack ei saa suomalaisessa aikaan tämmöistä luovuutta ja liikehdintää. Mä löysin muun muassa, että Maikkarilla niiskuneetiä näyttelevä Helja Heikkinen versioi muumimusiikkia nokkahuilulla. Sä oot syntynyt vuonna 1988. Sä oot niinku sitä ekaa muumisukupolvea periaatteessa. Kyllä, ja siis todella isosti olenkin. Että, mä oon niin aina sanonut, että muumit on ollut yhdessä vaiheessa jopa mun lapsen vahti välillä. Siis mä en ole mitenkään heitteillä. Jotenkin ne musiikithan on niin ihania ja melodisia ja jotenkin mulla on, jos mä oon aika auditiivinen ihminen sattumoisin, niin jotenkin mä vaan muistan niitä musiikkeja tosi paljon. Ja sitten jo lapsena mulla oli mun naapurin kanssa, me tehtiin sellainen niin kuin lista, että mitä musiikkeja muumeissa on ja yritettiin nimetä ne jollain mörkömusiikki, hattivappi-musiikki ja jotain, että tuntuu, että on aina ollut semmoinen, että ne musiikit on niin kuin
ne on niin hyviä melodioita ja jotenkin ne on, niin kuin ne on pinktynyt mun kovalevylle tänne. Niin sit mä olin vaan silleen, mitäs hauskaa mä keksisin nyt, kun on lockdown ja ollaan vaan himassa. Ja vanhana nokkahuilistina sitten keksin, että no tämähän on sopivan tällainen älytön, mutta sit itselle kivaa puuhaa ja kiva soittaa niitä. Ja... Tiedätkö tästä muumimusiikin säveltäjästä ollenkaan mitään? En juurikaan. Joo. Mä kaivelin netistä lisää muumimusa-tyyppejä ja silmiin osui yksi versioija. Olli Kääriäinen tekee YouTubeen Tolkuton nimellä muumibiiseistä metalliversioita, jotka on päätynyt ihan TV-uutisiin. Kohta opimme, mitä on cosplayaaminen ja muumimetalli, eli yhdistelmä japanilaista kulttuuria ja Kuopiota. Joo, sali tuli täyteen ja sitten kun ei nyt silleen siihen aikaan älyttömästi ollut vielä esiintymiskokemusta. Sitten on yksin lavalla ja 300 tyyppiä hurraa muumimusaa. Mitä vittua? Joo. Hevi Muikkunen tuli mukaan ja nyt olisi sitten ensi kesänä taas tulossa comebackia. Ja on tulossa ensi kesänä. Joo, isossa salissa ihan niinku tavallaan headliner-esiintyjä. Oho, mitä sä itse tiedät niinku Sumio Shiratorista niinku ihmisenä? Onko sulla mitään? Todella mystinen hahmo tavallaan, että näin niinku tuolla kaduilla kuulee ihmisillä soittoääninä ja muuta ja niinku, että sillä on niinku semmoinen uskomattoman suuri kulttiseuraajakunta ympäri Suomen ja varmaan Euroopankin, että kyllä. Se on tavallaan kiehtovaa, että niin tuntematon tyyppi tavallaan, mutta niinku kaikki tavallaan tietää niin hyvin. Joo. Shiratori ja se sävellystiimi on minun mielestä ihan sellaisesti tehnyt niinku taustatyön ja miettinyt sille, että mitä on kuunnellut jotain suomalaisia biisejä. Okei, täällä kuunnellaan argentinlaista tangoa ja muuta ja käännösiskelmiä. Ihan varmasti on niitä kuunneltu siellä ja tehty joku taustatyö siinä. Ja niin mä uskon tälleen. Ja... Onko sulla muuten niitä, kun Japanissa on julkaistu CD-llä? Näitä, joo. Onko sulla... On CD. Mä haen sen tähän. Mun pakko esitellä sitä, kun Samu on semmonen aare. Joo. Japaniksi tai että täällä on vaan sanotuksia. Kaikki lukee japaniksi, en mä tiedä mitä täällä lukee. Joo. Mä sain Ollilta vielä yksityiskeikan muumimetallin klassikoista sekä tolkuttoman paljon kaikkea uutta aineistoa aiheeseen liittyen. Muun muassa just japaninkielisen CD-läpyskän, josta Googlen kääntämänä irtosi taas vähän lisätietoa. Sumio Shiratorin musiikki on tehnyt myös ison vaikutuksen moniin suomalaisiin nuoren polven musiikin tekijöihin. Vuoden 2020 UMK-voittaja Aksel Kankaanranta kertoi yhden muumikappaleen olevan erityisen lähellä sydäntä. Me kippisteltiin muumimukeillamme ja funtsittiin, mikä siinä kappaleessa oikein resonoi. Muumintani Fuju on hyvin tämmönen, se luo semmoisen mystiikan yhdistettynä siihen kuvaan, niin se, että on lunta ja semmoinen hiljaisuus ja yksinäisyys, mikä niin kuin on siinä niin kuin läsnä kuvallisesti myös, mutta sitten se musiikki myös luo semmoisen. Ne on tosi mieleenpainuvia ne sävellykset itsessään. Ja niin just, että siinä yhdistellään ehkä semmoista niin kuin pohjoismaista folk-musiikin piirteitä semmoiseen perinteiseen japanilaiseen musiikkiin. Ja sitten en mä tiedä, siitä kans yksi, mikä siinä ehkä saattaa olla se, että se jää niin mieleen, on se, että muistaakseni siinä on jotain Rolandin syntetisaattoria käytetty, niin sitten se tietty äänimaailma, mikä näissä on ollut, niin se on hyvin vahvasti niin kuin se, jos sä kuulet jossain edes sen, vaikka sen Rolandin perussample-pianon, niin sit sä oot heti silleen, että antaa muumipiano, että niin kuin se löytyy heti sieltä. Että... Sitten viimeinen kysymys, mitä sä tiedät itse tästä säveltäjästä Sumio Shiratorista? Onko sulla sitten minkäännäköistä kuvaa tai niin kuin ajatusta? Ei oikeastaan, itse asiassa valitettavasti ensimmäisen kerran niin kuin tämän nimen, just kun sä kysyit tästä, että niin kuin mikä sun mielipide tästä niin kuin säveltäjästä on, niin ensimmäistä kertaa siinä niin kuin törmäsin siihen nimeen, koska sanotaan nyt, jos sä vaikka haluat YouTubesta näitä etsiä, mistä on niin kuin lapsenakin ei kuunnellut näitä muumibiisejä, niin se on aina muumimusiikkia. Ei siinä ole mitään niin kuin säveltäjän nimeä mainittu missään, että se on vähän ollut semmoisessa niin pimennossa. Suomessa kuullaan muumien alkutunnussävelmänä Benny Törnrosin esittämä rempsi ja rallatus Käy muumilaaksoon. Japanissa taas muumien alussa kuullaan Sumio Shiratorin säveltämä valssi Yume no Sekai he, eli unelmien maailmaan. Se on yhden kerran soinut myös Suomen TV:ssä, ennen kuin ohjelma oli alkanut edes Suomessa pyörimään. Ja tämä Muumi-sarjan tunnus on raikunut Japanissa jo 52 kertaa. Musiikki on kansainvälisille markkinoille ja myöskin Suomessa
erilainen kuin tämä, mikä juuri kuulin. Monen muumifanin mielestä Shiratorin alkuperäinen tunnussävelmä kuvaa paljon paremmin animaation sielukkuutta ja sadunomaista tunnelmaa. Et sä halua kuunnella mitään pa sen jälkeen, kun sä kuulet sen, niin Joo, se on niin kuin kaunis. Se ei voi kuvailla. Se on niin kuin äärettömän kaunis ja vahvistaa semmoista niin kuin muumien tietynlaista estetiikkaa, mikä siinä on. Niin kuin, no onhan se muumitunnari, mikä Euroopassa on käyssä, Suomessakin on se ikoninen, mutta mä oon aina tykännyt enemmän sitä japanilaista. Siinä on niin kuin se satumainen tunnelma ja muuta. Eli nyt mä oon kysellyt muutamilta muumimusiikkiasiantuntijoilta ja faneilta infoa Shiratorista, mutta en oo päässyt puusta pitkälle. Mä oon kuitenkin nyt oppinut sen, että japanilainen mies, josta ei tiedetä paljon mitään, on vaikuttanut satojen tuhansien suomalaisten lapsuuteen ja aikuisikäänkin. Nyt ollaan todellakin kadonneen jäljellä. Shiratori on, ainakin jos Wikipedia on uskominen, niin ikääntynyt mies jo. Eli nyt olisi korkea aika etsiä hänet käsiin. Eikö nyt olisi sen aika? Mä pyysin avukseni toimittajaystäväni Sepon, joka jakaa mun intohimon muumien musiikkia kohtaan. Ainakin mua kiinnostaa se, että miten se on ylipäätään päätynyt niinku muusikoksi tai säveltäjäksi. Ehkä jotenkin ylipäätään se prosessi, että miten se on niinku mennyt. Kuitenkin hirveä kasa biisejä, onko se niinku tiennyt mihin se niinku tekee niitä biisejä, niin. Ja onko se soittanut niitä itse jollain, onko se tehnyt nuoteille ne. Ja niin, sitten olisi varmaan kiva tietää, että mitä se niinku julkisuudesta ajattelee. Ilmeisesti ei ehkä ihan kauhean hyvää, kun häntä ei ole julkisuudessa vähän näkynyt. Totta. Mä laittelin sähköpostia mahdollisesta haastattelusta aika moneen paikkaan. Mä pistin viestiä parille japanilaiselle levyyhtiöille sekä muutamille tyypeille, kenen mä uskoin olevan kontaktissa Sumio Shiratoriin. Shiratorin omia kotisivuja ei oltu hetkeen päivitetty, mutta mä laitoin sinnekin palautepoksiin viestiä. Mä löysin yhden muumimusiikkia käsittelevän opinnäytetyönkin, missä sanottiin, että Shiratoriin oli yritetty ottaa yhteyttä, mutta hän ei ollut vastannut. Mä aloin katsoa jo lentolippuja Japaniin, mutta se on kyllä budjetin ulkopuolella. No voi hattivatti. Tilanne näytti jokseenkin toivottomalta, kunnes joku, mä en edes tiedä mikä, mutta joku mun kontaktimetodeista toimi ja mä sain Shiratorin tiimiltä viestiä. He olivat tosi iloisia ja otettuja muumimusiikin arvostuksesta Suomessa sekä mun yrityksistä saatella Shiratorin julkisuuteen. Julkisuutta välttelevä Sumio ei kuitenkaan halunnut lähteä YouTubeen videohaastatteluun, mutta hän sanoi, että voisi nyt suostua kirjallisesti erikoishaastatteluun. Sekin oli mulle ja Sepolle jo maailman hienoin juttu. Ja niinpä me laitettiin meidän kysymykset Japaniin ja saatiin niihin vastaukset. Sumio kertoi meille elämäntarinansa. Heti alkuun selvisi, että Sumio ei syntynytkään vuonna 1948, niin kuin Wikipedia väittää, vaan vuonna 1950. Eli siis ihan heti niin kuin kättelyssä tämä meidän vähänenkin informaatio oli niin kuin aivan väärin. No sepä se, ei pidä luottaa Wikipediaan. Yläasteikäisenä Sumio alkoi soittamaan kitaraa. 18-vuotiaana Sumio vaihtoi bassoon ja alkoi soittaa erilaisissa yhtyeissä. Sumio soitti bassoa legendaarisessa japanilaisessa bändissä Jack Yoshikawa and his Blue Comets. Sumio on nähtävissä yhtyeen albumin kansissa. Sumio meni naimisiin laulaja Emiko Shiratorin kanssa. Emiko esiintyi vuodesta 1969 alkaen Toi et moi -duossa Sumio Shiratorin entisen kämppäkaverin Sumio Akutagawan kanssa. Ja tää Sumio Akutagawa ja Sumio Shiratori menee nyt ihmisille ilmeisesti aika helposti keskenään sekaisin, koska tää Akutagawa on syntynyt vuonna 1948, mikä taas luki Sumio Shiratorilla sillä Wikipediassa väärin. Siis liikaa sumioita. Niin. Sumio Shiratori meni siis naimisiin Emiko Shiratorin kanssa, ja aviopari perusti keskenään yhtyeen. Yhtyeen nimeksi tuli Aro. Aro tulee japanin kielen sanoista, jotka merkitsevät varista ja haikaraa. Sumio sävelsi Aro-yhtyeelle musiikkia, joka on löydettävissä YouTubesta. Linkki löytyy videon kuvauksesta.
Aron musiikki oli suosittua ja se poiki Sumiolle ja Emikolle paljon työtarjouksia animaatioiden parissa. Ja niinpä Muumilaakson tarinoita tuottava TV-yhtiö pestasi Sumion säveltäjäksi. Mä kysyin, oliko Sumiolla entuudestaan tietoja muumeista, ja hän sanoi nähneensä vanhan muumianimaation Japanissa 60-luvulla. Muumikirjoja hän ei ollut lukenut. Muumeissa odottikin valtava työmäärä. Sumio sävelsi 2 vuoden aikana muumeihin 260 kappaletta. Tämähän on tää muumikappaleiden lukumäärä, niin se on ollut aikamoinen mysteeri, mutta nyt me tiedetään, eli 260 biisiä 2 vuoden aikana. Se oli nöyrää perusteita se. No kyllä. Ainakin siinä on jumalattoman iso työ. Sumio kertoi, että vaikutteita hän otti progressiivisesta rockista ja japanilaisesta huilu- ja rytmimusiikista. Hän sävelsi kuvakäsikirjoitusten pohjalta kohtauksiin ja soitti itse osan soittimista. Nykyään Sumio tekee yhä musiikkia televisioon, mainoksiin ja vähän kaikkialle, mutta ei just halua näyttäytyä julkisuudessa. Mä kysyin Sumiolta, onko muumien säveltäminen muuttanut hänen elämänsä mitenkään, ja hän sanoi, että ei niinkään, mutta muumit kunnolla herätti hänen sisällään uinuvan musiikin ja musikaalisuuden. Sehän oli aika iso projekti. No kyllä 265 on minustakin no on iso. Kyllä, elämäntyö. Mä laitoin Sumiolle linkkejä muutamiin muumimusiikkikovereihin. Etenkin tolkuttoman muumimetalli yllätti Sumion positiivisesti. Mä välitin terveiset Ollille. Kiva kuulla. Joo. Silleen, niin kuin, että vuosia näitä värkättyjä tavallaan niin omistaa, mutta sitten niin. Niin palautetta. Joo, kyllä hän dikkasi. Sumio kertoi vielä omat suosikkinsa säveltämistään muumikappaleista. Ne on Muumilaakson talvi, River of Stars sekä Kevät saapuu Muumilaaksoon, joka soi tässä taustalla. Haastattelun tuloksena löytyy Tokiosta vanha elämänviisas mies, jonka vastauksista kumpusi semmoinen syvä rakkaus musiikkia kohtaan ja joka vanhoilla päivillä ymmärrettävästi haluaa pysyä poissa julkisuudesta. Mulle tuli vähän mieleen Tove Janssonin Kultainen häntä -sarjakuva. Siinä muumipeikosta tulee kultaisen häntänsä takia kuuluisa ja kaiken maailman toimittajat jahtaa sitä. Äärimmäinen kiitos siis Sumio Shiratorille, joka suostui nyt tähän haastatteluun. Tämän videon tai tämän dokumentin pointtina oli toimia tiedon välittäjänä 2 eri suuntaan, eli saada suomalaisille tietoa legendaarisesta muumisäveltäjästä sekä saada itse Shiratori tajuamaan, kuinka tunnettua ja tiedettyä ja tykättyä hänen musiikkinsa täällä Suomessa on. Mä toivon, että tämä dokumentti näyttää sen hänelle. Shiratori painotti vielä viestissään, että rakkaus ja ystävyys on keskeisiä teemoja muumeissa, ja hän halusi kiittää kaikkia niitä, keitä hänen musiikkinsa on koskettanut. Ja kiitos myös kaikille katsojille. Hei!